Mikko Salonen, ikä 45. Ja mä oon harrastanut skeittausta nyt 4 viikkoa. Freestyle-hallissa, jossa täällä skeittiparkin puolella, jossa mun viralliset skeittiopinnot alkoi eilen, kun alkoi tää skeittikoulu. Ja mitä mä innostuin silloin joskus, tai nyt joskus on, kun se on toissa kesänä, kun poika halusi mennä katsoa rampille skeittareita ja siellä ei ollut ketään skeittareita, niin papa piti käydä hakemassa vuokraskeittilauta ja yrittää siinä jotain puppailla siinä rampilla, eihän siitä tullut oikein yhtään mitään. Niin mä ajattelin, että kyllä mä tätä lajia haluan vielä nyt opiskella. Ja nyt tää tuli niin sopivasti tää sisähalli, että täällä voi talvella käydä, vaikka olisi 100 astetta pakkasta, niin aina löytyy paikka, missä voi olla sortsit jalassa. Mä oon nyt varmaan, toi miniramppi on ollut mulle se ensimmäinen, että siellä vähän on nyt opetellut kääntyilemään ja vähän kummallekin puolelle vähän vatsaa ja selkää. Ja sitten eilen tuli suuri hyppäys eteenpäin. Oltiin tuossa skeittikoulussa ja Tuukka opetti sitten, että miten ollataan narun yli. Se oli tämmönen ensimmäinen suuri loikka tässä skeittiuralla. No niin, nyt ruvetaan hyppäämään. Pistääkö mä johonkin tähän? Suunnilleen tämmönen rinnan korkeus ja sitten laitetaan tähän. Niin tää on mulle ihan sopiva. Tästähän se menee eteenpäin ja en tiedä mihin se johtaa. Kiitoksia.